Anna. Paini on ruma. Hyi, että se onkin ruma. Ja isi pakottaa ainoan poikansa katsomaan sitä. Jää kokko näkemättä, jos ei tee niin kuin isi käskee. Jääkö näkemättä? Minä teen oman kokon kotipihaan. Katselkoot muut sitä inhottavaa yleistä kokkoa ja pitäkööt hauskaa. Minulla on oma kokko omalla pihalla ja minulla on paljon hauskempaa kuin teillä. Mamma on voinut ottaa mukaan katsomaan omaa kokkoa. Isi saa järjestää vaikka yhteismainut minun puolestani. Kerran minä menin retkelle, kun olin saanut mammalta luvan. Voi kun se olikin kiva lähteä retkelle lähimetsään. Pitkälle ei saanut mennä. Minä olin tehnyt voileipiä ja pistänyt marmelaadia green crackereiden päälle. Mutta minä en jaksanut syödä kaikkea. Minä heitin green crackerit ja ylijääneet voileivät ojaan. Enkä kertonut kotona sitä. Olisin kyllä silloin joutunut näyttämään pyllyni isälle. Ja hän olisi siivaltanut minua märällä vaatteella. Olen sitä paitsi nähnyt yöllä, kun isä makaa äidin päällä niin, että äitiä sattuu. Jos minä menen naimisiin, niin minä en kyllä satuta koskaan sitä naista sillä tavalla. Mutta isä on löytänyt sanan. Isillä on oikeus sanoa kaikille kaikenlaista, sillä isin kieli puhuu totta. Isillä on suuri tehtävä. Meidän on äidin kanssa huomioitava isin tehtävä. Kotonakin pitää olla hiljaa, varsinkin jos isä on hiljentyneenä kääntynyt Jeesuksen kuvaa kohti. Silloin jos häiritsee, joutuu seisomaan kylmän vesisuiskun alle ja pyytelemään anteeksi isiltä ja Jeesukselta.